tervetuloa tänne Luisa ja Stefan Mandrun luokse Gradistean kylään. Tässä on Stefan ja tässä on Luisa. Ja meillä ollaan tänne nyt ihan ensimmäisenä tultu tutustumaan neljään pentuun, jotka tulee meille nyt uutena ohjelmaan. Ja näiden emo on myrkytetty. Emo löytyi myrkytettynä ja sillä oli tämmöinen hyvin perinteinen tapa Romaniassa, eli oli rautalanka kaulan ympärillä ollut jo pidemmän aikaa. Ja nyt sitten pennut on täällä. Ja he on olleet täällä vähän eristyksissä, koska heillä ei ole ollut rokotuksia, niin on semmoinen parvoriski heillä. Ja nyt ne on saaneet rokotukset ja on valmiit tulemaan kulkureiden adoptio-ohjelmaan. Heitä on siis neljä. Tuolla näkyy porukan ujointa mä maalein, että hän tarvii hiukan aikaa. Ja sitten on tässä Stefanin käsittelyssä on porukan rohkein ja poika. Ja sitten on kaksi tuolla tällä hetkellä nyt sit Luisan kanssa. Ja nämä on kaikki vähän tämmöisiä makkaran mallisia salamipoiria ja tuskin tulee olemaan mitään kauhean isoja aikuisena, maksimissaan ehkä sen 12-14 kilosia ja 40 senttisiä. Me ruvetaan nyt hommiin täällä, otetaan kaikista koirista vähän videota, otetaan valokuvia ja otetaan perustietoja koirista ja sitten viikon kahden päästä niin he löytyy kaikki kulkujen adoptio-ohjelmasta. Ei mitään, hauskaa päivää sinne ja ollaan taas kuulolla.